Miten se aloittaa? Mitä? Noin. Heippa vaan kaikille. Nyt pelataan Stay Still Predottiiko Rivals. Täältä. Mä pelailen vähän muitakin Stranger Thingsiin kuuluvia asioita. Ja muutakin. Mä oon tosi värivalsissa. Laitetaan äänet pois Robloxista. Noin siitä. Kahdeksan. Gamer King. Työnnettä käytetään paljon pelirahaa. Sillä on vaan 3 voittoa. Mitä se hyväksy, että tää voitetaan, että tää on helppo voittaa. Koska, miksei? Sitten valitan noin. Sniperi on mun yksi hyvin ase. Tiedättekö mitä mä oon? No. Spider-Man. Tiedättekö mitä mä oon? Hei, ei saanut pelata. Ei niin, mä vaan katon. Ei tää. Mä tein nopeasti Ansu yhden video. Missä se mun juttu oli? Eikä siinä muista. Siitä Gamer King helposti alas. Ja jää. Niin kuin Pro sanoo. Eikö mä teen tämän video? Ja sitten mä lupata. Mä oon siis tosiaan yökylässä mun kaverilla Oivalla. Sekin tekee tubea tonne. Kohta alkaa tekemään siis tonne. Jään mun pitää laittaa.